Joo, kiitos. Kiitos mahdollisuudesta tätä asiaa reflektoida teidän kanssa. Ehkä on viisainta, että yritetään siihen 20 minuuttiin. 10 minuuttia on lyhyt aika, niin kuin tässä käydä sitä keskustelua. Vähän että mistä näkökulmasta nyt puhun, niin tässä tulee siis mun työhistoria, mun lastenpsykiatria, sen Turun yliopisto liittyy lastenpsykiatrian kliinisen opettajan työ, ja nyt siellä on resurssoitu mun työhön liittyen LAPEen tälle vuodelle, että mä voin jatkaa sitä, mitä mä tein viime vuonna. Sitten niin kun työhistoria on vähän epäsovinnainen, että mä oon esimerkiksi 6 vuotta olin Kokkolan kaupungin sosiaalijohtajana. Mä oon sillä tavalla ollut lastensuojelun aika syvällä silloin, kun se oli sitä aikaa, kun vielä huostaanotot esiteltiin lautakunnassa, että se oli sitä aikaa, niin mä oon aika sillä ollut syvällä muutoinkin lastensuojelulain nykyisen kirjoittamisen aikana siellä työryhmissä, ja sillä niin tunnen sitä, väittäisin, että sikäli tunnen lastensuojelua sisältä. Mutta sitten ehkä tähän liittyy vielä se, että mä oon Soitessa, joka on siis yksi maakunnista, 18 maakunnasta, niin Keski-Pohjanmaan maakunnassa, joka on etuajassa mennyt oma niin kuin itse päätettyyn soteen, niin mä oon ollut siellä perheiden palvelujen johtajana silloin, kun se soitea käynnistettiin, ja olin niin kuin muokkaamassa sitä, mikä on se perheiden palvelujen toiminta-ajatus. Ja mä ajattelisin, että siitä kehtaa tässä puhua, koska se resonoi hyvin paljon sen kanssa, että mahdollistetaan systeemistä monia toimijaista asiakastyötä. Ja sitten viimeinen asia oli se, että mä olin tekemässä kunta, maakunta ja yhdyspintaselvitystyötä viime vuoden loppupuolen, ja on sen takia nyt sitten jäin pois siitä toimialuejohtajatehtävästä siellä Soitessa. Eli mä tällä hetkellä en enää vedä sitä perheiden palvelua. Se on Andreas Blanco se Keiros, jonka osa teistä tuntee taas meidän LAPE-päällikkönä aikaisemmin, niin hän vetää sitä perheiden palvelua nyt. Onko tämä se pointteri, jolla mä pääsen eteenpäin? Diasarja sisältää kahdenlaisia asioita. Ensinnä sen meidän maakunta-kunta-yhdyspintaselvitystyön, joka on aika ylätasoinen, joka on aika hallintorakennelähtöinen, mutta joka yllättäen, jonka ajattelutapa ei olekaan hallintorakennelähtöinen, vaan joka suunnilleen, niin kuin se voisi kiteyttää, että tulee sote-uudistus tai ei, toimintakulttuuriuudistus tarvitaan. Ja mä näytän tuossa vähän vaan pätkiä. Tämä diasarja siltä osin, kun tässä on sitä, niin tämä perustuu meidän 4 selvityshenkilön yhteiseen. Niin kuin meillä on niin kuin yhteinen käytössä pohja, mutta tämä on toki lyhennelmä siitä. Mutta että on koitettu, että ei tule hirveästi astian makua, niin että meillä on sama diasarja, kun me selvitetään sitä 39 ehdotusta, jotka me tehtiin tähän lapsi- ja perhepalveluiden niin kuin kehittämiseen kunta-maakunta-uudistuksen tai maakunta- ja sote-uudistuksen yhteydessä. Mä menen ensin näitä rullaan läpi, ja niin nämä jää teille, niin mä menen aika vauhdilla, että äläkää häkeltykö siitä. Mutta tämä on se selvitystyö, jossa olin siis yksi, niin kuin mä voin sanoa, että mä olin mielestäni se maalaislääkäri tässä varsin arvokkaassa ryhmässä, joka selvitti tätä, jonka voi sanoa karkeasti, että opetuspalvelut kunta, sote-palvelut maakunta, ja riskinä se, että tulee osaoptimointia, vastakkainasettelua, ja että valtion hallinnosta vielä 2 eri ministeriöstä ohjataan ristiriitaisesti näitä palveluja. Ja meidän tehtävänä oli siis tunnistaa nämä yhdyspinnat ja sitten katsokaa, tehdä ehdotuksia mahdollisista muutostarpeista toimintakulttuurissa, jolla varmistetaan lasten ja nuorten palveluiden kokonaisuuden ohjaaminen ja toimivuus. Millaista tukea maakunnat, kunnat tarvitsevat toimintakulttuurin muutokseen ja millaisia verkostoivan ja yhteensovittavan johtamisen malleja. Siis näette, että meillä oli toimeksiantoon kirjoitettuna asioita, joita te teette. Ja tämä on mun mielestä tärkeä viesti. Ja hyvä muistaa, että toimeksianto oli tehty sosiaali- ja terveysministeriö ja opetusministeriö yhdessä.
Ja nyt kun me mennään sinne maakuntiin, näette mitä on näissä muissa rakenteissa, niin musta olisi nyt tärkeää johtamissa ensimmäinen asia. Nähdä se, että nyt meillä on sellainen tilaisuus, jossa hallintorakenne uudistuu ja sen uudistamisessa on tunnistettu muutostarve toimintakulttuurissa. Ja silloin hallintorakenne on mahdollisesti valmis tukemaan toimintakulttuurimuutosta, jos me osataan pyytää apua. Jos ei jäädä toimimaan ikään kuin, että kyllä me kentällä tiedettäisiin, mutta kun hallinto ei ymmärrä. Me käytiin tämmöisessä näkökulmassa, että on niin kuin lapsi kehitysympäristössään, ja mä oon tottunut puhumaan ensimmäisestä, toisesta ja kolmannesta ympäristöstä, eli koti, sitten kouluympäristö ja sitten vapaa-ajan toiminta. Sitten niin kuin lapsesta ja nuoresta palvelujen käyttäjänä, sitten tämä kunta-maakunta, sitten tämä kansallinen ohjaustaso ja sitten vielä erikseen nämä kysymykset tiedosta, LAPE-palvelujen johtamisesta, osaamisen johtamisesta. Ja pari asiaa vielä meidän niin kuin sieltä johdannosta. Niin taas mä menen ehkä nyt vaan näihin ajan, että mennään nopeita, niin siirtyminen organisaatio-operatiiviseen tehokkuuden johtamisesta verkostomaiseen asiakasymmärrykseen perustuvaan johtamiseen ja ohjaukseen. Miten me voidaan fasilitoida tätä koko johtamisrakenteessa? Että on asioita, joka että tuli sote-uudistus tai ei, niin me tarvitaan tämä. Ja että me ei tehdä yhtä organisaatiomuutosta, vaan me tehdään niin kuin systeemin toimivuuteen perustuvaa kulttuurimuutosta. Musta on aika mainiota, että tätä on siis ollut kirjoittamassa opetushallituksen pääjohtaja. Ja hyvin isolla roolilla. Ja tämä koskee LAPE-palveluja mukaan lukien varhaiskasvatusopetustoimia. Ja siksi on musta tärkeää nyt, että me katsotaan näitä asioita systeeminä. Systeeminä, jonka osana me olemme, että systeemi ei ole vain lapsi ja perhe ja sote-palvelut, vaan tämä on isompi kysymys myös. No edelleen siellä todetaan, että nämä palvelut on luonteeltaan systeeminen ja systeemi eri osat on toisistaan riippuvaisia ja tämmöistä tuttua asiaa teille. Mutta tärkeimpiä ovat toimet ja kannusteet, jotka rakentaa eri toimijoiden välistä keskinäistä ja kansalaisten ja hallinnon välistä luottamusta. Ja nyt mä ajattelen, että se on myös johtamisen tehtävä. Fasilitoida niitä asioita, jotka rakentaa luottamusta palveluissa toimivien ihmisten ja hallinnon välillä, eri palvelusektorien välillä, eri hallinnon sektorien välillä. Ja tähän me tarvitaan tietysti ei systeeminen kulttuurimuutos. Se ei ensinnäkään synny nopeasti ja me tarvitaan siihen aikaa, me tarvitaan työkaluja, rooleja ja foorumeja. Tuossa oikeastaan vielä niin kuin toistetaan jonkin verran noita aikaisempia, mutta että tuo viimeinen, että se toimintakulttuuri syvällinen muutos, joka mahdollistaa eri professioiden, viranomaisten, hallinnon tasojen lapsen ja nuoren parhaaksi tekemään verkostomaisen yhteistyön, niin mun mielestä tämä on nyt niin riittävästi saateltuna. Mä vaan esittelen, meillä on 39 suositusta siellä, ja ne lähtee johtamisen rakenteista, ja mä menen vähän sen vielä sinne, ja koitan päästä sitten sinne taas teidän työhönkin liittyvään käytäntöön. Ensinnä kolme ensimmäistä suositusta liittyy tähän kansalliseen, että me saadaan niin YK lapsen oikeuksien sopimuksen mukainen, tai sen linjaama, että meillä on kansallinen lapsi- ja perhestrategia. Ja siellä suositetaan, että opetusministeriö, sosiaali- ja terveysministeriö ja työministeriö rupeavat tekemään keskenään yhteistyötä. Ministeriöiden johdot, sekin on suositus, koska se tarvii suosittaa, se ei ole arkea tänään. Ja tässä on kysymys siitä, että ei voi velvoittaa toimijoita kentällä toimii systeemissä näkökulmassa, eikä tiiviisti yhteistyössä, jos hallinnon ylätaso ei tunnista toisiaan, ei arvosta toisiaan tai kerää tiedot niin, että niille pitää raportoida asioista ikään kuin ne olisivat täysin erillisiä. Johtaminen ei ole toiminnasta irrallaan, ei kansallisesti, ei maakunnallisesti, eikä se ole tiimitasollakaan. No sitten kuntien ja maakunnan muodostama systeemi. Meillä on suosituksia sinne, eli
että pitäisi nähdä se. Oikein, jos mä tiivistetysti tähän niin vielä aamupäivään jotakin kommentoin, kun mä olen kuunnellut, niin mikä on siis kiitos, että on saanut kuunnella sekä näitä tiimiesittelyä että tätä teoriaa. Se, mitä mä haluaisin alleviivata sinne, on se, että lapsiin ja nuoriin liittyvistä resursseista yhteiskunnallisesti 80% sivistyspuolella. Siis sote on niin kuin vähemmistö tässä. Jos me halutaan, että jokaiselle pulassa olevalle lapselle löytyy yksi ihminen, joka häntä ymmärtää, kuuntelee ja jolla on joustavuutta, miten hän reagoi, niin me ollaan hävitty tämä peli, jos me emme sisällytä siihen varhaiskasvatuksen ja opetuksen henkilöstöä. Se on niin iso volyymi verrattuna siihen, mitä meillä on sosiaali- ja terveys. Jos me yritämme oppilaansa tuntevan opettajan paikata lastensuojelun työntekijälle, joka alkaa tuntea sen lapsen, me ollaan aika paljon hukattu siitä, että meillä on lapsiin kouluttautuneita, motivoituneita ihmisiä, jotka tapaavat heitä ihan koko ajan, joka päivä. Ja meidän pitää mahdollistaa sitä, että se ulottuu sinne asti. Siksi maakuntatasolla tulee rakentaa johtavien viranhaltijoiden, pitää maakunnan poliitikkojen tasolla ja sitten pitää maakunnan ja kuntien budjettitasolla rakentaa yhteistä systeemiä. Se menee ihan niin pitkälle, että me tarvitaan maakunnalliset lapsibudjetit, jossa katsotaan samanaikaisesti kuntien, otetaan sieltä ne kuraattorit, koulupsykologit nyt, että riidelläänkö me, että onko ne kunnassa vai maakunnassa. Kokonaisuus on tärkeä, mihin me panostetaan siellä. Jopa meillä on siellä suosituksia tilakysymyksistä, kun lyhyesti sanottuna, että kukaan, jos me ajatellaan johtamista, kukaan ei enää rakentaisi nykyisen, kun me ajatellaan nykyistä päivähoito- tai varhaiskasvatusjärjestelmää, kukaan ei rakentaisi erillisiä neuvoloita. Että pitää mennä hakemaan päiväkodista 3-vuotias ja viedä hänet neuvolaan. Tai 5-vuotias. Että hänet neuvolassa katsotaan, osaako hän kävellä portaita ylöspäin ja takaperin alaspäin. Kun siellä tiedetään nämä asiat valmiiksi, ja sitten se äiti fillaroi hakemaan, lähtee töistä ja niin tiedätte nämä. No me tarvitaan tiedolla johtamiseen asioita, mutta että me ehditään vähän puhua, niin mä en mene siellä. Me tarvitaan LAPEen näkökulma tähän toiminnanohjaukseen, päätöksentekoon. Ja tuolla on joitakin minimielementtejä sinne. Meidän pitää näihin uudistuviin osaamistarpeisiin vastata ja silloin tulee kysymys se, että perustutkinto ja tämä viimeinen asia kehitettävä huomioimaan uudet osaamistarpeet, jotka on eri ammattiryhmien yhteisiä, jossa on tämä, sanotaanko systeeminen vai dialoginen vai niitä yhdessä, työskentelytapa, joka niin kuin tulee siitä uudesta asiakasymmärryksestä. Ja sen takia me suositellaan, että näissä kaikissa maakunnissa, kun ne käynnistyy, tulisi tämmöiset LAPE-akatemiat. Tämä on johtamisen instrumentti. Johtajat alkavat kouluttautumaan LAPE-kokonaisuuden ymmärtämisessä, niin budjettiohjaamisessa kuin siinä sisällön logiikassa. Olennaista on luottamuksen rakentaminen ja johtamisen tason, joka tekee luottamusta rakentavia palveluja. Tai tukee niitä. Meillä on aika vähän suoria, kun me pyrittiin, että me katsotaan kokonaisuutena, mutta haluttiin alleviivata että lastensuojelusta, että on niin kuin erittäin iso menetys, jos ajatellaan, että kun sosiaali- ja terveydenhuollon velvoitteet siirtyy maakuntaan, niin lastensuojelusta tulisi maakuntien tehtävä ja se irtoaisi kuntien tehtävästä. Aluepolitiikka, koulutuspolitiikka, tai siis alueiden käyttö, aluesuunnittelu. Mitä kaikkia mahdollista siellä on, niin on tärkeää, että se pysyy siellä mukana. Mä hyppään aika nopeita niihin soiten kokemuksiin tästä perheiden palvelujen johtamisesta. Ensinnäkin, kun mä oon tehnyt aika paljon, mä niin nuorena päädyin johtamistehtäviin, että mulla on siis Keva, kunnallinen eläkevakuutus, rekrytoi mua tällä hetkellä. Ne on tehnyt mulle tarjouksen olla 7 lapsen kokoaikainen vaari loppuvuodesta, niin mä pystyn puhumaan niin pitkältä historialta.
ei ihmiset väsy paljon työhön. Ne väsy yleensä huonosti organisoituun työhön. Ja tämä on muun muassa Päivi Sillaukeen, meidän nykyisen sosiaaliterveysministeriön kansliapäällikön tutkimuksia Tampereelta. Että siis huonosti organisoituun työhön. Sitten, että me ei nähtäisi johtamista, että se on johtajan funktio, vaan että se on ryhmän funktio. Ja minusta oli sillä lailla hyvä nähdä näitä esimerkkejä näistä tiimeistä. Että siinähän koko ajan oli niin, että johtajuudesta kannetaan huolta näissä tiimeissä. Se myös, että nämä tiimit, että niihin sallitaan se, että ne ovat erilaisia ja ne käyttävät jäsentensä vahvuuksia. On yksi johtamisen aika kätevä kouluttaja, oli aikanaan Nuorkauppakamariliiton maailman presidentti, vaikka oli yhden pienen yrityksen johtaja Suomessa. Hän sanoi, että eihän johtaminen ole vaikeaa, se on vain onnistumisien organisointia. Että ei muuta tarvitse tehdä. Tämä on yksi näkökulma siihen. Me tunnistetaan mahdollisuudet. Ja sehän on sama asia, mistä Jukka puhuu siinä, missä se isoveli ja se tunnistetaan, mitä ne voi tehdä. Mitä me voimme antaa tälle muutokselle. No, miten mä oon nähnyt soitessa, että mikä on siitä palvelualuejohtajien ja toimialuejohtajan, siis sanotaanko se perheiden palvelujen johtoryhmän. Tärkein tehtävä on kirkastaa, mitä me ollaan tekemässä. Ja pitää huolta, että sinne ei tule välituotteita, vaan että me ollaan perustehtävää suojelemassa. Ja sitä toimialueintegraatiota. Siis soiten perhepalveluihin kuuluu kouluterveydenhuolto, lastenneuvola, äitiysneuvola, kaikki lähipalvelut, lapsiperheiden sosiaalityönpuoleiset kotipalvelut. Siihen kuuluu lastensairaala, kaikki ne keskoloineen ja kaikkineen. Siihen kuuluu kaikki psykiatria, niin lasten, nuoriso kuin aikuis. Siihen kuuluu aikuissosiaalityö, lastensuojelu. Päihdepuoli. Eli sinne on otettu ne, jotka tarvitsevat toisiaan. Et sieltä puuttuu leikkaustoiminta ja siellä on sisätaudit, mutta että siellä on ne sosiaali- ja terveyspalvelut, jotka tarvitsevat toisiaan. Ja meillä on tehty todella paljon integraatiomuutoksia siellä. Ja siinä johtoryhmän tärkein tehtävä on kirkastaa, miksi me ollaan soiten perheiden palvelut. Ja ettei sinne tule sellaisia välitavoitteita jonkun välipäällikön johtamana, jotka hukkaa kokonaisuuden tavoitteet. Tämä on LAPE-ohjelman ihan sieltä varhaisen vaiheen asiakirjateksteistä, miten me voidaan integraation tasoja nähdä kansallisesta tasosta ihan sinne tiimitasolle. Ja tuossa on vähän, että minkälaisia nämä jää teille. Miten me voidaan nähdä, että mitkä on niitä integraation tunnuspiirteitä. Mutta se integraation johtamisessa voimavarakeskeisyys ja synergiaa edistävä johtaminen, näin mä oon nähnyt. Ja että ellei meillä ole perheen, asiakkaan, myös lapsen voimavarat käytössä, niin me tehdään vastasysteemistä työtä, joka yleensä hukkaa energiaa. Se, että siinä onnistutaan siinä johtamisessa, niin tarvitaan siis pitkäjänteistä visiota, johtamista, yhteistä visiota, selkeitä rooleja. Se lisää sitä työhyvinvointia, että työ ei ole liian sekavaa. Mutta että meidän tarvitsee myöskin niitä, meidän tuo viimeinen kehittämistavoitteet pitää operationaalistaa, kun henkilökunnan kanssa työstetään se, että miksi me näitä muutoksia tehdään, on loppujen lopuksi, että perhekämäräinen hyötyy tästä. Meidän uhkia on, että aina kun me järjestetään asioita uudelleen, syntyy uusia rajapintoja. Ei ymmärretä, että ne on yhdyspintoja, puhutaan rajapinnoista. Ja sitten koitetaan saada rajapinnan toiselle puolelle nakitettua tehtäviä. Mutta vertaus tälle yhdyspinnalle on se, että se on pinta-ala. Ja se syntyy pituudesta ja leveydestä. Että se riita siitä, että pitääkö koulupsykologin kuulua kouluhallintoon vai pitääkö sen kuulua sote-hallintoon. Että semmoinen riiteleminen on hyödytöntä. Se vaan kertoo meille, että on asioita, jotka eivät asetu meidän hallinnon kauniisiin rajoihin. Ja meidän kannattaa oppia siitä, eikä mopottaa niitä asiakkaita, jotka asettuu rajoille. Hehän tuo vaan viestiä meidän järjestelmän. Tämä on sitä nöyryyttä, mistä puhuitte molemmat Jutta ja Jukka. Siis sitä, että me
että me ollaan valmiita oppimaan. Ne viestit, että tämä ei oikein asetu mihinkään laatikoihin, niin se kertoo vain, että meidän työ on rajallista. Täällä on muita määrittelykilpailuja, liian vaikeita prosesseja, liian vaikeita synnyttää päätöksiä. Tämä on se systeemihitaus. Meidän täytyy hyväksyä se, että näitä muutoksia ei voi tehdä ilman, että on sisäistämisaikaa, työstämisaikaa niihin. Mutta ei myöskään niin, että me että jäähän niin kuin paikalleen sen takia, että ei näitä pysty tekemään. No, tuossa on joitakin, mutta mä en ehkä näe. Me määriteltiin silloin, kun me aloitettiin tämä perheiden palvelut, niin me aloitettiin siitä, että me määritellään, miksi me ollaan olemassa ja mitkä on meidän työn arvot. Ja tuossa, kun ensimmäinen se alkaa edistämme sanalla, ei että turvaamme tai teemme, vaan edistämme, niin siinä on lähtökohtana asiakasymmärrys. Ja me työstettiin 2 päivää sillä johtoryhmällä sitä, että miten me samalla kun ihmiset tutustutaan toisiin aika erilaisista töistä, niin myöskin sitä, että miten me nähdään, että mitkä on ne arvot. Nämä on tietenkin sen jälkeen mennyt moneen kertaan niin kuin myllyyn yksiköissä ja eri näillä palvelualueilla, mutta että me sisäistetään, että mitkä on ne arvot ja toimintaperiaatteet, joilla me tehdään. Ja mä haluan tästä oikeastaan, niin kuin, tämä on työtoverini Ulla Aspvik, joka pisti sen niin kuin kuvaksi. Täällä on mukana tehokkuus, taloudellisuus ja säästöt. Mä en ainakaan yhtään häpeä sitä, että pyritään olemaan tehokkaita ja saamaan aikaan säästöjä. Jos me hukkaamme resursseja, niin joku jonon päässä kuolee, sanoo terveystaloustieteilijä. Me on siis keskitytty tässä, mikä oli aikaisemmin se kuva, niin näihin 2. Miten me turvaamme palveluiden integraation, miten me turvaamme tiimien moniammatillisen työn kehittymisen. Ja mä ajattelen, että tässä Ullan kuvassa, niin mä näen tässä, jos me ajatellaan niin kuin taas perheterapian niin kuin taustaa, niin täällähän on niin kuin siis asiakassysteemi tai asiakkaan perhesysteemi ja meidän systeemi. Ja nämä lähtee sitten liikkumaan ja me tutkitaan sitä, että saadaanko me ne linkittymään oikea-aikaisesti, tarpeenmukaisesti ja joustavasti. Nyt taitaa olla minuutti mennyt. Joo. Nämä on asioita, joita täytyy tehdä. Siellä on olemassa koulutuksia, valmiuksien mahdollistamista, on työnohjauksen turvaamista, on työn turvallisuuden turvaamista. Eli se on mahdollistavaa johtamista, mahdollistavaa henkilöstöpolitiikkaa. Ja lopuksi, että integraatiota tulee johtaa monella tasolla samanaikaisesti. Tarvitaan eri keinoja ja meidän tulee, mun näkemys, tämä on mun henkilökohtainen näkemys, tämmöisen muutoksen johtaminen pitää sitoa sinne organisaation viralliseen suunnitelmaan. Silloin se ei jää meidän omaan yksin toimeenpanoon. Silloin kun se saadaan viralliseen suunnitelmaan, niin sitähän seuraa kuntayhtymän tarkastuslautakuntakin, että onko sitten tehty sitä, mitä aiottiin. Mitä paremmin me kirjataan perheen näkökulma koko organisaation virallisiin tavoitteisiin, sitä enemmän sitä seurataan. Ja mä kuvaan yhä asiasta, mä oon aika ylpeä. Soitessa on tällä hetkellä tehdään syrjinnän vastaista toimintaohjelmaa. Koko organisaatiossa, mukaan lukien sisätaudit ja vanhusten palvelut. Ja me pyritään saamaan niin, että koko organisaation laatujärjestelmä alkaa tukkimaan kaikki syrjinnän muodot. Silloin se ei jää enää niin kuin sosiaalityöntekijöiden huoleksi tai se ei jää mielenterveystyöntekijöiden huoleksi, vaan että se koko organisaatio sitoutuu koko sillä hallinto-osaamisellaan siihen. Meillä on 400 ihmistä vastannut kyselyyn syrjinnästä meidän organisaatiossa, yli 1/2 tunnistaa. Ja me käydään laadullisella tutkimuksella nyt läpi sitä, mitä kaikkea siellä on ja tehdään siitä toimenpide-ehdotuksia. Nyt on. Hyvä, kiitoksia. Nyt meillä on 5 minuuttia aikaa kysymyksille. Jos ei heti yleisöstä tule, niin itse esittäisin nyt tällaisen kysymyksen, että tämähän kuulostaa tosi hienolta. Olisin itse mielelläni juuri tällaisessa organisaatiossa töissä. Mistä sitten saadaan tällä tavalla toimivat johtajat? Miten ne koulutetaan ja miten muutetaan sitä ajattelua
miten tämä saadaan siirrettyä? Mun mielestä tässä on kysymys siitä myös, että siellä ettei yksi niin kuin ihminen ajattele näin, vaan että saadaan aikaa organisaatiossa dialogeja. Ja että kyllähän tämä tarkoittaa sitä sekä omassa työssä, että on haastanut monta kertaa omien esimiestensä näkemyksiä. Meidän ensimmäinen versio perheiden palvelusta, niin mä haukuin meidän toimitusjohtaja, joka on todella fiksu kaveri, ja sanoi, että te olette tommosia perheromantikkoja, että teette hyville perheille omat palvelut ja sitten te toivotte, että joku hoitaa takapihan. Et silloin tietysti tarvitaan sitä, ja että on niin fiksu johtaja, että se, sen sijaan, että se loukkaantuisi, niin se alkaa, että no piirrä uskuvia. Mutta musta tarvitaan myös sitä, että tässä liikkuu koko ajan, että se keskustelu liikkuu sekä siellä ihan perhetyöskentelyn tasolta siihen välijohtoon sieltä ylös että takaisin. Mutta tämä ei ole yhden ihmisen oivallus. Tämä on mun mielestä tämä on ryhmäfunktio. Joo, mä oikeastaan tuohon vielä kysyisin, kun tavallaan mua on mietityttänyt kovasti se, että miksi joissain tietyissä maakunnissa lähdetään niin kuin etunenässä luomaan maakunnallista vaikka soitea tai eksotea, tai minkä takia just siellä länsipohjassa siellä Lapissa niin on tämä dialogisuus lyönyt läpi koko organisaatio, ja miksei jossain muualla, ja en muista filosofin nimeä, mutta tämmöinen lause joltain filosofilta, että viisi ihmistä voi muuttaa maailman. Ja mä mietin tavallaan sitä, että pitäisikö joskus näitä organisaation ikään kuin muutoksen mahdollistamista miettiä vähän tämmöisestä psykodynaamisesta näkökulmasta, että tietty henkilö, jolla on visio, niin se tarvii ne neljä muuta kaveria, että tavallaan se saa siellä sen verran kriittistä massaa aikaiseksi, että joku hyvä lähtee liikkeelle, koska meillä on aika paljon tämmöisiä teknokraattisiakin organisaatioteorioita ja miten muutosta viedään ja muuta. Että jotenkin, että miten me voitaisiin ottaa tämmöistä niin kuin hyvää muutosta omiin käsiin ihan semmoisella inhimillisellä järjellä? Kiitos. Saako tuohon, kun säkin kysyit niistä johtajien saamista. Jukka puhuu Vygotskista. Mä puhuisin Freirestä, Paulo Freirestä. Että siis ei demokraattisia opettajia voi kasvattaa katederilta käsiin, vaan täytyy saada, että se muoto täytyy olla. Ja sen takia nämä LAPE-akatemiat on yksi asia, että me saadaan nämä asiat dialogisiin oppimistilanteisiin. Eikä niin päin, että me paukutetaan katederilta, että oppikaa nyt budjetoimaan oikein lapsipalvelut, vaan että me saadaan samanaikaisesti sinne oppivaa keskustelua. Kuinka pitkällä tämä LAPE-akatemian suunnittelu on? Onko se niinku tulossa vai onko se vasta paperilla? Nämä meidän ehdotukset on nyt ministereillä. He on niistä kiittänyt ja sanonut, että ne on nyt valmistelussa. Että en pysty sanomaan, että mikä on tämän päivän tilanne, mutta ne on valmistelussa. Ja toki niitä ei olisi esitetty, ellei vähän tunnusteltu jo sitä, että et nythän on jo näille maakuntien valmistelijoille on tämmöinen johdon akatemia. Ja nyt, että sitä mallia vietäisiin tosiaan, niin mutta en pysty sanoa vielä aikataulua. Okei, eli ihan konkreettisiakin muutospyrkimyksiä. Hyvä. Onko nyt vielä jollakulla jotain mielessä? Onko Matilla vielä joku viimeinen asia, minkä haluat sanoa? Ei. Hyvä. Kiitos paljon tästä puheenvuorosta.